kouvolainen. Tepsipeli takana. Siitä voitto 5-3. Kommentit tämän päivän pelistä. Meiltä onnistumisen väritteinen peli heti alku. Saatiin tosi hyvä lähtö ja tarvittiin heti ekaan vaihtoa tehdä avausmaalia. Sen jälkeen vietiin kyllä nopeilla käännöillä eka erää aika suvereenisti. Käytettiin kyllä, jos eilen jätettiin tuhlailematta Porvoon pelissä paikkoa, niin kyllä nyt käytettiin ekas erässä aika tylysti hyödyksemme ne paikat. No, oliko Tepsi semmoinen kuin osasi odottaa? Tepsi oli tekninen ja taitava ryhmä, että oikeastaan vähän samaa mitä heillä oli jo viime kaudella, kun on niin kuin nähnyt heidän pelejään, niin ei sillä lailla mitään uutta ja yllättävää ollut. No miten sä äsken sanoit, että nyt käytettiin maalipaikat hyväksi, niin oliko se bussissa keskustelun aiheena vai oliko tytöt itse ottanut itteensä niskasta kiinni? En tiedä, ei ainakaan valmennus ei ollut puhunut mistään maalin tekemisistä. Et en sitten tiedä, onko tytöillä keskenään ollut. Et tytöt tietysti puhuu keskenään asioista, onko heillä ollut sitten jotain, mutta enpä usko. Että mä luulen, että eilen kumminkin paikkoja luotiin ja tänään niistä sitten vaan laitettiin pallot sisään. Ei siis sen kummempaa. Täytyy olla itse tyytyväinen noihin kahteen pisteeseen ja täytyy olla tyytyväinen koko joukkueen toimintaan tämän pelin aikana. No, teitkö lauantailiseen kokoonpanoihin niin muutoksia tähän sunnuntaita ajatellen vai menittekö samalla rosterilla? Mentiin samalla rosterilla. Ainoa vaihto oli, että tuo Perttilä Riitta tuli maaliin ja pelasi hyvän peli hänkin, niin kuin Emma pelasi eilen. Ja ei muita muutoksia. Ja tänään ehkä pelutettiinkin pikkusen laajemmin. Peli oli tosi hidat temponeet. Aika ajoin käytettiin tosi paljon kahta kenttää, mutta vaihdellen sielläkin. Että siellä niin kuin kuitenkin kaikki kolme hyökkäyskenttää pääsi aika tasaisesti pelaamaan. No miten... Olet siihenkin tyytyväinen, että aika laajalla rintamalla mentiin tänään. No miten onnistujia tältä päivältä? Onko jotain yksittäisiä vai meneekö porukkana? No kyllä mä edelleen olen siinä, että kyllä mä pidän, että ryhmän toiminta on se, millä me näitä pelejä voitetaan. Että siellä sitten, kun ryhmä toimii, niin silloin me saadaan onnistumisia pelaajille, ja niin kuin mä oon tähän päivään asti sanonut, niin mulla on aivan yksi ja sama, kuka sen maalin tekee, kunhan joukkue sen tekee. Ja joukkue tekee töitä yhdessä, ja joukkue nauttii myös palkinnon silloin yhdessä. No lopuksi vielä, minkälainen maku tämän päivän pelistä jäi? No ihan hyvä maku, että tämä oli toinen peli, ja tässä nyt jäi tietysti asioita meille kotiläksyksi, että nyt harjoitellaan seuraavaa peliä, perjantain tulee NST vastaan ja meidän pitää siellä taas olla terävimmillään valmiina, että nyt käydään huolellisesti ensi viikon aikana, tietysti tämä viikonloppu läpi ja kehitetään omaa peliä ja ruvetaan sitten sitä myöten valmistautumaan NST-peliin.